Pastamman Jaana. Any luck yet? What? With that? Looks like you're here to score some chicks. No. What? Well, you could try me if you want. They teach me flintish. Starts nice. Mitä sä niinku oikeastaan teet täällä? Oliko taisto äsken tässä sun faija? Oliko tässä? Joo, se meni tonne, sanoi just etsivänsä sua. Taisto? Yle! No niin, kuunnelkaas, people. She is Sarah from America, Amerikasta. Finland, Sarah, Finland. Sarah. Tuuks se sieltä pois? Täällä on ihan hyvä. Okei. Siitä aikaa, kun mä oon... Että kai te heti rupee panemaan. Ei. Se on niinku polkupyörällä ajais. Kun se nappii, sitä ei unohda koskaan. JP, oikeesti mitä sä siitä muka tiedät?